Inka. Inka. Menkää. Tavallaan kun lapsena on ollut sillä, että ei ole, tai siis ei ole ymmärretty ja on niin epäilty ihan vääriä asioita, mikä on ollut, että sotkin paskat seinille ja revin tapetit ja kaikki lisäksi me syötiin vielä sitä paskaa pikkuveljelle ja sitten minua oli aina lastenkotiin taas laittamassa ja ensinnäkin me luulin olevani joskus silloin kun tuli ensimmäiset uskontotunnit koulussa, niin me luulin olevan Jumala kerta. Siis kaikki mitenkä me koin asiat, niin yksikään ihminen ei kokenut niitä asioita samalla tavalla, että me tiesin olevani niin erikoinen, että keväälläkin rehtori, mä muistan vielä sen tunteen selvästi, että mitä niin kevätjuhla aiheutti, kun se tavallaan antoi mulle niin semmosia tuntemuksia, että minä uskon, että niillä ikätovereilla ja muilla oli vaan semmoinen, että jes, nyt alkoi kesäloma. Mutta me oli niin jossakin, että ne viritti minut niin tavallaan joku sinivuokkojen katseleminen ja auringonpaiste keväällä ja sitten se vanha urkuharmonia ja sitten se aisti maailman, minkä se urku herätti, niin se synnytti minussa niin jatkuvasti oli koko ajan semmoisia tuntemuksia niin lapsuudesta. Ja kun me yritin kertoa niistä niin vanhemmille tai niin ikätovereille, niin kaikki piti vaan hulluna, niin me keksin sitten vaan yksinkertaisesti, että me olen syntynyt Jumalaksi, että se johtuu vaan kaikki ne kokemukset sillä tavalla. Ja niin tavallaan minä en ihmisistä saanut minkäännäköistä kosketusta enkä kontaktia. Ja sitten isomummolla oli, tai siellä oli lihamulleja ja noita, niin tavallaan niistä vaan jäi heti ensikontaktista, niin se oli vähän niin kuin tavallaan kun olisi löytänyt yhtäkkiä niin sen ihmisen ensimmäistä kertaa, vaikka oli ihmisten keskellä, niin se on niin se tunne verrattuna siitä, että niin on löytänyt niin semmoisen, en mieti, jos se naudan pystyy vaan niin kokemaan. Menkää. Juhlapyhä tekee käännöksen nyt siitä. Ja sitten se oli vaan aina itsestäänselvyys, selvyytenä se, että tavallaan sitä kohti elätään, että on itsellä lehmiä. Eikä se koskaan ollut semmoinen ajatus, että ne olisi semmoisia lehmiä, että niitä lypsettäisiin meijeriin tai jotakin. Ei mulla tavallaan semmoisen ollut sitä mielenkiintoa lehmästä ammattina tai lehmästä semmosena, minkälaisena lehmä yleensä koetaan. Vaan ehkä se on vaan tällainen, vaikka se tuntuu aika kärjistetysti sanotulta, mutta ehkä lehmästä lajikumppanina sillä ihminen pyrkii muodostamaan tuon parisuhteen ja perheen ja ystäväverkoston ja muuta, niin kai se on mulla sitten ehkä vähän semmoista hakuisuutta, vaikka se tuntuukin ehkä jostakin vähän hölmöltä, mutta ehkä siinä joku vähän semmoinen, kai sitä on vaan jotenkin niin sairas tai hullu tai vammainen tai jotakin, mutta eteenpäin. Ympäriässä ei vaadita liikaa. Ei sinne päin. Ja mennään sitten sitä kautta. Isi on turvana tässä. Kato heti kun minä oon vieressä, niin se hakee niin turvaa minusta.
silloin kun muut pojat leikki autoilla ja muuta, niin vieläkin käpylehmillä ja kyselin lehmäjuttuja ja se tietoja kolusin kaikki navetat, mitä löysin, niin se lehmähimo oli kyltymätön ja minkälaiseksi elämä siitä olisi tullut. Saattaisi olla tällä hetkelläkin oikein vakavarainen maataloisäntäkö. En tämmöisiä paskalehmiä pitäisi, josta ei ole mitään muuta tuottoa kuin paska, mutta tänä aamunakin kun karhun vattuu penkkiä siinä laiteen, kun ihan mustaa multaa, niin kyllä se on se lehmäarvo kuitenkin korvaamaton, että kyllä se on se arvo siinä paskassakin. Ei kasvaisi karhunvatut, jos ei olisi paskaa. No on ne kyllä kallista paskaa, kun ajattelee, että 10 tonnia arvolla sitä, että en sitä ostaisi kyllä, että jos se mulla lehmiä olisi, niin kyllä sitä sillä rahalla ostaisi. Tällä nyt on ihan niin kyllästynyt tuohon valikoimaan, että minua ei enää jaksa natsata yhtään. Voi muuten uskoa ja tottele, niin se on ennen se poliisi, joka muuten käsirautoihin ja koppiin. Niin. Ei kävis ne siellä sul vai? Kävihän ne just vaan ihan pelkästään niitä korvamerkkijuttuja ja niitä kun ne tapeltiin silloin. Niin, älyvapaat. Niin joo, ja sitten ne tuli sisällekin vaan ihan sillä kun mie sitten kertonut mitä ne on, niin sisälle kaivan kaikki paperit ilman kotietsintälupia. Ja oli ihan kuin joku iso mafiarikollinen, kun ne kävi ja navetassa oli. Ja sitten kun mulla meni hermot milleen tarkasta ja sitten vielä heinähangolla. Ja, ja käsirautoja vaan puljattiin, niin se on, kun en mie, niin ja kun on periksi antanut, no niin, osaa olla, mutta on kai... Onko niin vieläkään korvalappui? Ei ole, enkä laita. Niin, no saat siellä tuet niitä vai? En niin mitään tukia ole hakenut niistä. Sitten kuitenkin pitää olla korvamerkit. Niin kai, niihin täytyisi, tai saattaisi kai sitäkin saada jumprattua jotenkin, mutta en mie niiden tukien varaan niinkin kyllä lähde. Kyllähän me nyt saisi ilman alkuperäiskarjatuet, ne on noussut koko ajan, eikö niistäkin ole markkaa tai 2,5 tonnia. Niin. Kyllähän ne nyt maksaisi ne lehmät itse. Niin, kun sä kuitenkin nyt on noin paljon teet sitä systeemiä, että ilmoitat niitä. Saman tien paat merkit korvaan ja haet tuet. En mie niitä merkkejä, niitä merkkejä mie en kyllä laita korviin, se on ihan varma. Sitä nyt pitäisi ajatella, että niistä pitäisi olla edes se paskahyöty. Kyllä se on niin elämisen ja olemisen oikeus tai itseisarvo olemassa ihan ilman, että se hyödyttää tai tuottaa jotakin ihmiselle. Sillä on olemisen oikeus, vaikka se ei tuota edes mielihyvää, vaikka se tuottaa vaan inhoa ja haittaa ja kaikkia muuta, niin silloinkin sillä on olemisen oikeus ja itseisarvo. Kyllä tämä on just tämä tunne, että ei tämmöisiä, vaikka saisi kaikki velat pois ja 10 000 euroa rahaa, minkä tarvitsisi, niin kyllä nämä on suurempia tunteita, että mieluummin sitä tämmöisiä tunteita tuntee, kuin sen rahan antaman tyydytyksen. Olenkohan niin rohkea, että käyn portailla? Entiset omat portaat. Se näyttää, tai mielessä se näyttää paljon isommalta, mutta se näyttää tästä näin hirmu pieneltä. Ja minun tekemä navetan laajennus on säästetty. Mulla on niin vainoharhainen olo vaan, että minä tahdon lähteä mahdollisimman nopeasti. Tähän pois täältä. Hippi tuli väärään paikkaan, väärään aikaan, niin se oli liikaa sille yhteisölle. Ja kaikki mahdollinen tehtiin, mitä ikinä voi ihmisen kiusaksi keksiä, niin kaikki mahdollinen tehtiin. Tulkaa nyt lähetä. Tämä on tämä aika hurja puotus. On niitä itsemurhasuunnitelmia ja ajatuksia ollut muitakin, mutta tässä se oli niin konkreettinen, että ei pitänyt käydä vaikka hyppäämässä. Niin. Kun minä en ollut maksanut vuokraa koko kevään aikana, mutta meillä oli semmoinen suullinen sopimus, että minä saan asua siinä niin kauan aikaa, että minä löydän itselle ja lehmille uuden paikan. Mutta vuokraantaja peru puheensa ja sanoi, että viikon sisällä on lähettävä tai muuten tulee poliisi ja kantaa tavarat ulos. Ja
avojaloin kävelin tänne sen reilu 10 kilometriä ja kattelin tätä maisemaa ja mulla oli koirat mukana ja koirat nukku tässä ihan kalliolla, kun mä olin täällä koko yön, niin aivan aamuun asti, niin tuo koirat nukku täällä niin levollisesti ja itse kattelin ja sitten mä olin päättänyt niin kotoa lähtiessä, että mä hyppään tuolta reunalta. Ja sitten mä olin psykoosissa ja ollut 4 vuorokautta kokonaan nukkumatta ja syömättä ja sitten minun oli määrä hypätä, mutta kai se tämä kallio ja Hiidenvuori sitten pelasti kuitenkin ajatuksen, että tällä pieni ihminen rupesi kuitenkin elämäänkin koko yön aamuun asti istu. Sitten minä muistan, että lähdin joskus 5 jälkeen aamulla käveleen täältä sitten takaisin ja liftasin siitä talon päätyssä olevalta bussipysäkiltä Kuusankoskelle terveyskeskuksen hakemaan unilääkkeitä ja soitin teurasautoon ja muistan ihan selvästi sen teuraskuskin sanat ja kaikki, että kun se sanoo, että 2 viikon päästä tuli semmoinen vastuullisuuden tunto, että se 2 viikkoa on vielä lehmät syötettävä ja 2 viikkoa on vielä elämää, että sitten lähtee lehmät. Ja minä en tiedä sitä, mitenkä minä sitten ajauduin tuonne Valkealaan yhteen talloon, jossa kun minä olin pääsääntöisesti lomittajana. Ja sitten minä vaan rupesin sille emännälle puhumaan niitä asioita ja itkemään. Ja sitä se heti liikutti ja lähti isännän juttu sille, että kun oli soittanut teurasauton ja sitten se tuli vähän ajan päästä sisälle ja sitten vaan ilmoitti, että hän soittaa kaverille toista hevoskoppia lainaan, että niin ruvetaan saman tien ajamaan ne lehmät tuosta Kimolasta sinne niiden lehmien joukkoon. Seuraavana päivänä, kun lehmät oli siirretty, niin sitten oli pikaa muutto. Ne samaiset ihmiset, jotka otti lehmät sinne kesäksi evakkoon, niin omisti tuon nykyisen paikan, missä asuun. Ja niin se vaan tuo paikka. Kun minä en voinut siellä sitten jouten olla, niin aamulla heräsin aikaisin ja aurinko nousi keittiöikkunaan ja se kukko, minkä minä olin tuonut 3 kanan kanssa, niin se kukko rupesi kiekumaan mahdottomasti ja minä join kahvia ja kiskoin sätkää sinne keittiöikkunasta, niin sitten siitä vaan tuli se yhtäkkiä, että Jumalan kautta, että hinnalla millä hyvänsä, niin tähän jään. Ja siitä se vaan aina asteelta lähti se elämä sieltä. Sitten tämä on masentava, kun tuossa kasvoi niin hieno kuusikko vielä viime kesänä. Ajattelin vielä pitäisi oikein tallentaa, kun lehmät on tässä reunasta, kun kunnon mettää, mutta tämä on tätä nykyistä metsähoitoa. Kattokaa kuinka on nätti. Ilosilmälle. Tuon kuusen minä kyllä haen kostoksi UPM:n puolelta. On tämä lehmänpito kyllä ollut tässä paikassa yhtä uudisraivaa ja homma. Suuri osa noista, mitkä nyt on aukeata peltaa, niin on ollut tuomosta, kun minä tähän tuli. Mikä tuo koivikko on. Tuossa se kaikki käsipeleissä kaajettu ja tuomosta, kun oli 7,5 hehtaaria perannut, että on tässä eräänkin risuun saanut nykertää ja traktorilla ei ole yhtäkään puuta edes ajettu. No, kaikki talvella hevosen kanssa ja jos nyt täytyy ruveta sammaa tai raivata näitä laitumia ja muuta, niin emme enää jaksaisi, mutta kai sitä on jokaisen ihmisen elämän aikana rakennettava navetta ja raivattava pellot ja minun osalta se rupeaa olemaan tehty.
onhan tämä tietenkin harrastuksenakin, mutta siksikin, että tavallaan saisi sitten ostettua noille lehmille niitä heiniä. Et en tiedä, mitenkä tässäkin sitten loppujen lopuksi tulee käymään. Se on vaan niin huono, kun en ymmärrä yhtään rahan päälle, niin se kyllä mietityttää. Ja sitten se, että jos minä itse lähden torille myymään, niin ihmiset, kun tinkaa, jotkut typerät ihmiset, niin minä tiedän omat rajani niin hyvin, että minä suutun ja ajan ne pois. Niin sanotut maksavat asiakkaat. Ja sitten kun tulee joku reppana mummo, niin, joka juttelee niitä näitä, niin minä annan sille kaikki ilmasten, että ei minusta ole bisnesmieheksi. Mitä vittua? Kun aina joutuu muiden vanhoista paskoista rakentaa, niin tämä on tämmöstä. Paskoja. Nyt se alkoi. Tuo ensimmäinen oli helppoa, mutta nyt se rupesi sitten vittuille. Se on vaan se suhtautuminen ollut ihan aina, että kun ihmiset on palkkatyössä niin suuren osa elämästä, niin siellä viettää ja sitten suuri osa niistä palkkatyöntekijästä ei ollenkaan viihdy siinä omassa työssään, niin minun mielestäni se on ihan koko oman elämänsä huoraamista, mitä muuta se on. Ja välistä tuntuu, että tämäkin on huoraamista, tämä kasvihuonejuttujen tekeminen, mutta sen takia tätä tekee, että saisi lehmille ostettua heinää, mutta sitten mitä mieltä siinäkin, että jos tässä menee kaikki aika, niin saako just äkkiä viskottua lehmille heinät, niin sekin on sitten taas semmoinen vähän ristiriitainen juttu. Ja sitten kun se, että se raha nuustakin lehmistä, missä saisin tehtyä ja vaikka lypsäsin meijerin, niin se raha, mutta kun tämä EU on sitten sotkenut kaikki. Sitähän se on tosiaan niin ajatellut mielessä, että täytyyköhän niillä pelakuillakin olla korvamerkit, niin siinä vaiheessa, kun nämä on kaikki valmiit. Ja eikä sitä pitäisi huoraksi haukkua mielestäni taas joku jatkuvalle kerjuulle, kun tehdään vaan elämässä semmoisia asioita pelkästään, mikä on mukavia ja mielenkiintoisia. Vittu, nää on lehmät karannut, saatana. Sinä aika tulit katsomaan, että mitä siihen rakennet. Siinäkö just rupesi kasvamaan ruohoa. Te olette niin uteliaita, että täytyy joka paikkaan tunki. Maarikki on niin hirmu nätti lehmä kuin olla ja voi. Oikein karhun karva vielä. No niin.
Takaisin. Tänne näin. Tänne näin. Tulko. Ei ruoho kasva eikä kuiva heinä maistu. Sitten lähet. Tänne näin. Täällä on. Kyllä muista tämmöistä kesää tai ei ole yhtään kesää fiilis eikä kesän tunne. Ja parhaimpina vuosina on ihan toukokuun ensimmäisenä päivinä. Kerrankin on 5. päivä toukokuuta jo saanut lehmät laitumelle, niin nyt on kesäkuun puoliväli ja ei vieläkään oikein ole ruoho kasvanut. Surkea tämä. Ai perkele, nyt pitäisi katsoa sähköpostikin, että Revalla kiellä kulttuurisihteeri. Poika! Pitäisi juuakin välistä. Ota vettä. Janohan sitä tulee vähemmästi. No niin. No ei auta nyt kuolla nestehukkaan, kun huomenna pitäisi lähteä ajelle. Mikähän sulla nyt on, kun sieltä noin? Eilen meillä oli kyllä vähän tappelu, kun meinasit teloa minut liekanarun kanssa. Loukkaannuiksi, kun otettiin vähän yhteen, ettei vesikään kelepaa. Otapa nyt tömpsyt. Eteenpäin. Eteenpäin. Se oli vaan niin kuin minä rupesin sitä taluttelemaan eka nyt kevät-talvella ja sitten opetin ohjastuksen, että vaan takkapäin niin kuin hevosillekin, että se niin oppii ohjat ja sitten vaan aina lisäili valjaita ja releitä niskaan ja sitten kärryä. Ja mutta tossa sulla olisi hyvä bisnes, kun joo, mietin sitä ajatellut ja mulla on vähän niin kuin keikkojakin just se Elimäelle ja niin tuolla. Että kyllähän se pääsisi pohjoiseenkin 3 päivän festivaaleille, mutta en tiedä sitten taas toiselta, kun tässä tekemisessäkin on nyt ne on urputtanut ja kurmuttanut kaiken maailman korvamerkeistä ja kaikkea. Ja sitten se, että kun se on aina niin kuin niissä on ne omat kulut ja kaikki muut. Ja sitten kun mulla on niin hemmetin huono tilanne vielä, että mulla pitäisi olla 10 000 rahaa, että minä saisin maksettua kaikki velat ja lehmät niin ensi talveksi navettaan. Että niin mulla on kaikki viime talven heinätkin maksamatta, niin tämä on sitten vielä tämmöistä tämä tekeminen, että jatkuvassa rahattomuudessa, niin välistä tuntuu, että ei mitään muuta kuin nappia ottaa ja orteen roikkumaan kaikki. No niin, kyllä. Se tietää, kun ei ne elä. Aina vilikuilija sitten käänsi äkkiä pään pois, että siinä oli niin ihan selvästi semmoista, että en huomaa, en tunne, en näe. Saanut niin monelta taholta se kulttuurisihteeri sanomista, että se on aika maksaakin jotakin, mutta on kyllä ihme, jos jotakin maksaa. Sain sen tässä kahvi ja rinkeli. Ei se ole vaan niin helvetin puuduttavaa tämä tekeminen.
Se on aina tämmöistä. Ja sitten jos ei laiteta käsiin rautoihin, niin sitten se on aina jotakin tuommoista kyräilyä sitten. Tää onpahan saanut ajaa tämän aikaa sonnilla. Se on antanut se ilo mulle ja se riitte. Nyt alkoi sulla sonnin elämä. Kato, siellä on tyttöjä. Sinun tytöt on siellä. On. Ensimmäinen ja viimeinen tilattu ajokeikka, josta on saanut minkäännäköistä korvausta. Valakealan kunta, pieni kunta, niin kun minä olen niin helvetin rikas, niin pitääkö rahansa? Toisaalta se on sinänsä ihan niin vapauttava. Kerta kyllä mulla vähän niin stressiä on niistä sonnilla ajamisista ja niistä tullut, että kun se niin stressaa, että kuinka menee ja kulkee. Nyt ei mennyt välttämättä niin hyvin. Kyllä siinä, että kun lämmittelyjen jälkeen, jos mä olisin ruvennut ajamaan, niin mutta mulla lähti vähän mielenkiinto, kun näki just sitä suhtautumista, että mitä siellä oli näitä ja justiinsa siitä maksamisesta ja kaikkea muuta. Että se on, että toimeentulotukikin on evätty monta kertaa viimeksi, kun jalka leikattiin ja muuta, niin sillä perusteella, että jos mulle myönnetään toimeentulotukea, mikä on se normi, niin me käytän sen rahan kuitenkin lehmiin, että Valkealan kunnan tehtävä ei ole syöttää minun lehmiä, niin tulkaa vaan, hop hop, tulkaa vaan, älkää lähtekö mihinkään, tulkaa vaan. Ei tarvitse pelätä, tulkaa vaan. Ei niitä kiinnostaa nyt kaikki muu. Pääsi poika laitumelle muitten joukko. Tulkaa käymään vielä, tulkaa. Mansikki, tänne näin, hop hop, tulkaa, tulkaa. Tulkaa, tulkaa. Vaan lehmämäärä koko ajan tippunut. 32 niitä on ollut parhaillaan, mutta samanlaista se on kuin tämä sonnilla ajaminen, niin tuo lehmien säilyttäminen, mikä oli valtio justiinsa, kun ne osti sinne geenipankkia ja muuta, niin sitten niin on ollut joskus niin suuria ajatuksia siitä niin säilyttämisestä ja että tekee jotakin arvokasta kulttuurityötä, mutta se nyt on rapissu jo niin muutama vuosi sitten se illuusio päästä pois, että kun saisi nyt jonkun lehmän pietettyä ensi talven. Kun keksis vaan jotakin muuta välistä kuin nuo lehmät ja sitten kun saisi vähän niin ihmiskontaktiakin, kun sitä on niin yksin ei ole kukaan rakastaisi, eikä ole ketään rakastaisi. Poika on niin tuolla piehtaroi, se on kyllä niin elementissä, että sillä alkoi nyt elämä. Sillä on nyt rakkautta, sillä on monen lehmän rakkautta. Ja sen riistin, kun itse olen niin jäänyt siitä kaikesta vaille, niin sen riistin sitten sonni paraltakin. Sillä on paljon paremmin asiat kuin mulla itsellä. No perkele! Kun nuo hampaat vielä unohtaisit, että ne on olemassa. Niitä sinua ei tarvitsisi muistella ollenkaan minun puolesta. Ne on tarkoitettu kuule heinänsyöntiin vaan. Se, että jos ihminen on varaton, niin se on heti alempaa kastia tänä päivänä auttamattomasti. Ja se ihmisarvo laskee, jos ei sillä ole varallisuutta. Työkyvyttömyyseläkkeellä minä elän jo yli 5 vuotta. Kai sitä ihmiset kuvailee, että minä tulin 3 kertaa hulluksi ja
3 kertaa menin psykoosiin ja sekoosiin ja sitä ja tätä ja muuta, mutta eikä siinä käynyt sen kummempaa kuin syntyminen tänä päivänä tähän maailmaan, että ei kai siinä. Siis se on vain, että kun ihminen on ihan täysin eri maailmasta tai muuta, minä en voisi käyttää omasta elämästäni yhtäkään päivää semmoiseen työhön, joka ei olisi mulle mieluista ja jonka minä tekisin vaan rahan takia. Ja olenhan minä yrittänyt käydä töissä, vaikka joku maatalouslomituskin niin lehmien kanssa ja muuta, mutta kun se on tavallaan vaan ainoastaan rahan takia. Minä väsyn siihen siitä, kun siinä ei ole semmoista omaa mielenkiintoa eikä tekemisen paloa. Minä väsyn siihen hetkestä ja alan itkeskelemään. Että se ja niin kuin tavallaan tuntuu, että vaikka ei ole minkäännäköistä syytä, niin ne voimat katoaa ja haihtuu. Että ne vaan niin yksinkertaisesti, kun siitä puuttuu se tekemisen palo, ja jos ei sillä tyylä ole sitä tarjota, niin minä voin pakottaa itteni siihen hetkellisesti, mutta se loppuu siihen itkeskelyyn. Ensimmäinen varse ja vielä ori ja vittu kertaakaan ole kukaan auttanut tämän ajo-opettamisessa. Kyllä minä olen vaan saatana aikamoinen ja tuo vielä niin vitun mulkku hevonen kaiken lisäksi. Nythän tulee tällä menolla ihan kusipäinen ihminen. Eikö täällä on näitä kuusen kantoja? Täällä on vielä muutama kuorma. Kyllä tästä saa monena päivänä käydä. No niin. Ja jaksat siihen tuommoisen puun vettä. Jotakin hyötyä se on oltava. No kyllä se viittit haistella ja homuta sieltä heinää, mutta kun menisit eteenpäin. Mene vaan. No niin. Se, että miksi mulla on lehmiä, niin se, että se oli se tavallaan hakuisuus semmoisen seuraan, jossa saa hyväksyntää ja jossa on hyväksytty. Tai ehkä tämä hyväksytty on parempi vaihtaa niin kuin ymmärretty. Saatana, täytyy pelästä tulla sisälle. Kaima sinne. Voi vittu aivakuollu. No niin. Jumalauta, mikä täällä tänään on tämmönen jumalaton revokka? Vittu mikä kusipää. Ja ihmisten kanssa kommunikointi on tosiaan niin vaikeaa, kun sekin, että kun tulee mieli sillä että tuolle pitäisi sanoa, että haista vittu, niin sen sitten yleensä sanoo, koska ei ymmärrä sitä, että on vaan tarve sanoa se, mutta ei ymmärrä sitä, miten se toinen ihminen siihen reagoi. Lehmillekin sitä sanoa ihan mitä vaan ja se on niin kuin lehmilläkin on aivotoimintaa, että ne pystyy oppimaan käyttäytymismalleja ja ne pystyy oppimaan niin kuin semmoisia tiettyjä kaavoja ja niitä voi kouluttaa ja opettaa ja kaikkea, mutta se on niin kuin, siinä se on
toisaalta vaikka ajattelee, että sanotaan, että se on niin vähäisempää älykkyyttä, mutta minun mielestä se on kuitenkin suurempaa älykkyyttä, kerta se on semmoisella tasolla, että siinä ei pystytä loukkaamaan tai tulemaan loukatuksi. Että se on se kommunikointi, aistien varassa kommunikointi, niin se on niin puhdasta, että se on toisaalta mustavalkoista, mutta hirmu loogista. Niin siksi lehmä on siitä niin hyvä kaveri. No tuolla lailla potkit toista. Se taisi vertaa jotakin äyssirejä ja alkuperäisrotujen eroja, niin ei se ollut mikään arvovalinta tai mikään semmoinen muu, vaan se oli ihan totta kai lehmä, jolla on aistit ja kyvyt ja kaikki semmoinen alkuperäinen tallella, niin ilman muuta semmoinen lehmä verrattuna johonkin flegmaattiseen jalostettuun kaikilta fysiikalta ja psyykkeeltään tuhottuun friisiläislehmään, niin kyllä kai se oli vaan ihan itsestäänselvyys, että ei sitä tarvinnut ajatella, että minkä lehmä ottaisin tai mitä tahtoisin tai miten tahtoisin tai muuta, vaan se oli ihan semmoinen selviö. Mutta kyllä sitä miettii, että kuinka paljon mielekkäämpää ja mukavampaa elämä olisi, että jos olisi vaan vaikka 2-3 lehmää ja hevonen ja sitten tekisi näiltä omilta mailta saisi tehtyä itse hevosella heinät ja kaikkia muuta. Mutta se kai siinä on, että kun jotenkin vaan pystyisi luopumaan, mutta kun rupeaa luopumaan tuostakin hiehosta justiinsa päätin, että se lähtee. Mutta sitten kun me tutustuin justiinsa siihen sen jälkeen, niin sitä ei voikaan enää luopua. Että loppujen lopuksi me valittiin 4 lehmää ja sonni, mitkä täältä lähtee, mutta loppujen lopuksi en pysty luopumaan mistään muusta kuin tuosta, jota kun minä innohan. Vaan se, että minun varat ei riitä tähän, niin sitten kun täytyy kaiken maailman konsteilla ketkutella niille heiniä ja kaikkia muuta, sitten jää koko ajan laskut maksamatta ja menee ulosottoon ja kaikkea muuta, niin täytyy olla tavallaan niin äärimmäisen kierrokin välistä sillä, että pääsee aina siihen asti, että lehmät on laitumella ja sitten taas saa vähän aikaa vettää kesäaikana henkeä ja sitten täytyy ruveta taas vetkuttelemaan seuraavat alami. Se on sinänsä ihme, kun välistä näyttää siltä, että on väistämätöntä niin kuin nyttenkin, että näitä ei saa laitumella asti, mutta se on vaan tavallaan se, että kun ei ole olemassa semmoista henkistä vaihtoehtoa, että ne joutuisi tappaan tai tavallaan ei onnistuisi, niin se sen takia aina onnistuu. Oisitko jäänyt ulos, jos olisit jäänyt navetan taakse? Oisitko? Tule vaan omalle paikalle. Toinen. Entäs jää ulkoruokinta ja vanhakin, kun jo taivas, niin älä minua puske. Tai sitten täytyy käyttää jotakin ihmistä tietoisesti hyväksi niin, että se suuttuu ja tavallaan menettää jonkun ihmisen lehmien takia. Että se tavallaan menee vaan niiden tyyppien takia tämmöiseksi, kavereiden takia. Saa tehdä niin helvetisti työtä, että pillaa tavallaan omaa elämänsä. Että mutta itseepä pillaa voisi vaan ajatella niin järjellisesti ja loogisesti ja tappaisin kavereista suurimman osan, niin olisi helppoa sen jälkeen. Ja kukaan ihminen sitä rupeaa nyt tappamaan kavereita, kukaan muukaan. Omia vanhempien tai ystäväpiiriä tappamaan hengiltä sen takia, että kerkiää olla sitten se harva ja valitukas kaikista eniten tai jotakin muuta, mikä sitä laajasta kaveripiiristä nyt voi seuratakin ongelmia. Viime kesän kuivuuden takia laitumet ei kasvanut tänäkään kesänä sen kummemmin kuin viime kesänäkään, vaikka satoi vettäkin. Ja laitumet tosiaan loppui jo elokuun alussa ja lehmillä olisi pitänyt saada lisää rehua jo silloin, mutta ei ollut hajuakaan mistä saa heiniä. Ja se meni vaan se tilanne yksinkertaisesti siihen pisteeseen, että oli 2 vaihtoehtoa.
joko toimittaa lehmät sieltä kokonaan pois tai sitten se, että ampua ne siihen peltoon tai lähettää teurastamolle. Sitten ne asiat lähti eteneen vaan ystävien Jouko Helanderin ja Miina Äkki-Jyrkän kautta, niin ne vaan lähti, että Hattulan kulttuuriperintösäätiön perinnemaiseman kohteeseen tarvittiin lisää lehmiä. Kun se tilanne oli se oma tilanne ja sitten taas oli tarvetta lehmille, niin se oli sitten vain yksi puhelinsoitto, niin kuljetusauto ja muutaman päivän päästä sitten lastattiin kaikki lehmät ja hevonen autoon ja sitten ajettiin Hattulaan. Ja sitten vaan sen jälkeen, kun lehmät ja hevonen lähti, niin mitäpä siellä olisi niin yksin sitä kuolemaa ja hiljaisuutta ja tyhjyyttä jäänyt elämään ja hulluksi tulemaan, niin 7 vuoden pilvilinna, mikä sinne on rakennettu ja kasattu, mutta hirmu kovaa lentoahan se on sen jälkeen ollut koko elämä. Yhdessä vaiheessa oli pitkä kausi, että en ollut perättäistä yötä samassa. Nyt on ehkä se 2-3 yötä paikassaan, niin se tuntuu jotenkin sillä, että siitä on tullut semmoinen tahti, että ja sitten vaihtuu taas kortteeri. Se on ihmisten nurkissa. Kesään mennessä on tarkoitus löytää uutta paikkaa ja se nyt on melko varma, että sinne Viisariin, että kyllä se on kuljettu se tie päätepisteeseen. Lehmillä nyt on kuitenkin ihan turva ensi talvelle, että enemmänkin se on kyse siitä, että itsellä on niin halu saada se elämä taas kassaan ja kokonaiseksi. Tämä on sen kotipiiri ja sen, että jos se on lehmät kotona. Mutta se niin haaveena on, että kun löytyisi tuosta pääradan varrelta suurin piirtein Helsingin liepeille, että kun vaan pääsisi, että niin kuitenkin on se koti ja se elämä, jota kun sitten elää siinä, mutta se vaan, että siltä pääsee pois silloin, kun haluaa ja sitten, että niin pääsee helpoilla yhteyksillä tänne. Tuolta se on ihan mahdoton lähteä, kun tuolta ei pääse enää edes bussilla Tuohikotista edes Kouvolassakaan käymään. Niin kyllähän sitä nyt viikonloppu ja halvat huvit ja se, että kun nuoruuskin on jäänyt välistä elämättä tai ainakin vähille. Mutta se on tosiaan, kun keväällä rupeaa aurinko paistaa ja ruoho vihertää, niin silloin kyllä kuolee sisältä, jos joutuu olla kaupungissa. Että kyllä silloin on saatava kuulla linnunlauluja, haistaa sulava maa ja kokea se kaiken heräämisen ja kasvamisen ihme. Nyt on vihreä. No niin. Ei ihmisistä vaan saa semmoista eikä niitä ymmärrä lehmiä, mutta kai sitä kaipaa ihminen lajikumppania. Ja lehmä on kuitenkin biologisesti erilainen.